Moro! Nyt ollaan sisuhytissä, kuten ehkä huomaa, on tilava hytti. Tää on nyt kunnossa. On vihdoin saatu Pohjanmaan sisuvelho paikalle. Kävi tossa pari viikkoa sitten jo. Ja niin. Sama tekniikka kuin aikaisemminkin, lyötiin läppäri kiinni ja vartin kun oli auto ollut käynnissä, niin täyttyi kaiken maailman vikakoodeista insightti. Siinä mitattiin uudelleen virtasyötöt ja polttoainepaineet ja sen semmoset. Ei vaikutusta. Oli niin kuin normaalit OK kunnossa siis. Sammutettiin auto, oteltiin puoli tuntia, osa vioista hävisi, osa jäi edelleen aktiiviseksi. Niin sittenpä me vaihdettiin hankkimani tehdaskunnostettu boksi. Mä otan kuvia tähän vielä siihen, niin näkee, että se oli niinku... Ei se sen niinku tehdaskunnostuksen jälkeen ole missään käynyt kiinni, että nyt pitäisi olla niinku vehjä, mikä toimii. Ja lyötiin se kiinni ja auto käyntiin ja mitään vikaa. Käytiin koajolla. Aika pitkällä semmosella. Ja ei mitään vikaa. Toimii hienosti. Riittävän pitkään kun ajeltiin, niin se painelma vuotokin, mikä tuossa laatikossa on, niin sekin niin kuin katosi. Se tulee jo takaisin, mutta mitäpä viisaammat sanoo, että jos sinne pikkusen jotain silikoniöljyä laittaisi siihen niistä pikku ilmaletkuista sisälle, että voitelisiko se ilmaventtiä tai muita venttiilejä siellä. Kun ajon jälkeen tai kun on ajanut hetken aikaa tunnin verran, niin se lopettaa vuotamisen se aluevaihteiston se, mitä on aikaisemmin ihmetelty. Niin nyt vaikuttaa hyvältä. Kyllähän tähän tietysti on saanut kaataa kaikki yrityksen rahat, mutta ei ole mennyt alkoholia eikä mihinkään turhuuteen, kun on mennyt ehjän auton korjaukseen. Ja meillä olisi tänään vuorossa sitten käydään yksi puu hakemassa naapurille tällä. Ja sitten on ensimmäinen työmaa valmis tältä keväältä tuolla Jalmari-kaivurilla, niin käydään hakemaan se kaivuri ja viedään se toiselle työmaalle. Että on tämmönen ajelupäivä ja saadaan samalla niin kuin testailla. Ja polttoainemittari muuten on lopettanut. No nyt se taas toimii. Nouse. Ei mielellään menisi tankkaamaan vielä, kun on kovin kalliin tuntusta. Mut joo, tervetuloa mukaan. Tästä tulee hyvä päivä. Sehän niin tuli mieleen, että juttelin Heinoselle, auton vanhalle omistajalle, niin kyllähän tää ilmeisesti on vanha puuauto, että nythän on vähän niin kuin kotiin päässä, kun käydään yksi puu hakemassa. Eikö näin? Ja voi olla, että on kolma paha paikkaa, että pääseekö sisulla alas ja ylös, niin sehän me nähdään vielä. On käyty puukuorma hakemassa ja kaivuri on taas kyydissä. Eiköhän ne pysy siinä. Noin saattaa takalaitaa vasten vähän mennä. Löytyy hieno koivupönkä myös tohon. Katsotaan miten se tulleepi siitä. Joutuuko lähtee? Ei, tulee vetokida ohitte hyvin. Sitten. Joo. Nyt mä taidan tehdä silleen, että
Mennään tänne kovasti. Pikkusen lasketaan alaspäin. Mä otan jarrun pois. Mä voin niinku vähän autoa koittaa saada tonne lavan alle. Oikeasti. On se kun ammattimiehet on hommissa. Tuon tapahtuu. Otetaan ulosotto pois ja nyt me ollaan valmis lähtemään. Saattaa olla, että on pieni pakokaasuvuoto jossain kohtaa putkea. Äänestä päättelisikin. Tästä. Ja matkaa jatkuu Joensuusta ja joo, olin tossa eilen Keravalla vähän keikalla, niin siinä joku Volvo-kuljettaja tunnisti minut, että sulla on se sisu. Hänen kanssaan varmaan noin puolisen tuntia höpöteltiin siinä. Ei muuta kuin terveiset, jos satut videota katsomaan ja muista tilaa kanava. Nyt on tosissaan matka Orimattilaan, sen verran on tässä lounas viivästynyt, että se on varmaan ton Koivulan kioskin kautta grilli, mihin se on ajettava. Ajattelin, että se voisi olla niin kuin tähän väliin semmonen passelipaikka. Oli melko kookas pihakoivu kaadettu, mitä naapuri halusi, että jos voin tulla hakemaan puut sieltä hänelle, että pätkitään ja pyöritellään ja laitellaan kyytiin. Niin oli se mun 13 tuuman laippa, vai 14, mikä mulla tuossa husuvarnassa on, niin se ei niin kuin mahtunut edes kiertämällä saanut tyvi palaa poikki sieltä tai sitä viereistä, että vähän epäilen, että ei välttämättä olisi tullut nosteltua niitä, niin aika me siinä pulattiin ja sitten totesin minä, että eiköhän me haeta toi kaivuri ja nosteta kouralla kyytiin ne. Ja näinhän me tehtiin ja saatiin 2 kuormalla vietyä kaikki hyvin. Olisi mahdollisesti ehkä mennyt 1, jos olisi kaivuri ollut heti alusta lähtien käytössä. Mut joo, on naapuria autettu ja siinä tulee hyvä mieli. Tätä mutkaa kun tässä tykittelee menemään, niin täytyy sanoa, että vähän ehkä on semmonen vakaampi kaivurikyydissä ajaa näitä mutkia versus se 814 Mersu, joka tuntuu, että se on niinku kenallaan ojassa. Ehkä tässä on sitten massaa sen verran paljon enemmän, että on kyllä männöökö juna kiskoilla. Siitä keravalaisesta tai Keravalla kohtaamani rekkakuski, niin hän oli sitä mieltä, että olisi pitänyt semmonen telkkarilamppunen Volvo hankkia. No, varmasti joo, ihan hyviä laitteita, mutta kyllä hänestäkin semmonen pieni sisumies oli sitten loppuviimeiseen, mikä sieltä paljastui, että lapsena päässyt sisun kyytiin. Varmasti ikimuistoinen on ollut. Ajattelin vaan ilmoittaa tässä, että ei oo vikakoodeja palannut sitten sen uuden purkinasennuksen jälkeen. Sisu suorastaan niin kuin lentää näitä maanteita pitkin. Ostin myös tonne taakse puuvilosta 27 wattisia työvaloja.
niin vaihdetaan jossain kohtaa ne, mitkä nyt on. Toinen on semmonen Jeesuksen vanha ja toinen on muuten vaan rikki. Niin laitetaan nykyaikaiset ledit sinne. Sitten meillä on edelleen se yksi rasvarikorjaus. Nyt tää tulee isoa linjaa tuli vastaan. Ei menty ojaa. Tuli raktori ja perässä tommonen kyllyvolaite tai joku, niin melko leveä. Ja sittenhän meillä on kyllä toi polttoainemittari-homma. Minähän sain siltä Järviseltä toisen mittaristo, jossa oli joku mittari, mikä ei toiminut. Vois katsoa, jos vaikka 2 rikkinäistä saisi yhden ehjän. Se ainakin niin kuin äkkiseltään, kun mä sen purkasin, niin vaikutti parempi kuntoiselta niin kuin fyysisesti mitä tämä. Ja semmoisen huomioon teen tossa, kun tätä lavaa laskee kaivurin kanssa, niin se tulee niin kuin aika paljon kivemmin alas. Vähän voisin kuvaa sen kyllä nytkin. Voidaan katsoa, onko kehittynyt lavanlasku yhtään tässä puolen vuoden aikana. Rupeamme lähestymään Orimattilaa tai Tönnön siltahommaa tässä ensimmäisenä. Vilkusta sen verran, kun vilkkuviiksi ei palaudu, niin se palauttaa oikealle päin käännyttäessä, vasemmalle ei. Nyt eiköhän siellä ole se liipasin kulunut, mikä pitäisi painaa sen viiksen neutraaliasentoon, niin sinne kuulemma kuuma liimalla voisi tehdä semmoisen pienen korokepalan, että se taas ottaisi kiinni. Semmonenkin tulossa. Se mikä on tietysti hyvä, niin tällä hetkellä on aika kivasti on keikkaa tässä, että miten kerkee, mutta kyllähän sitä aina johonkin väliin jotain pientä saapi pulattua tähänkin. Tonne oikealle mennään jossain kohtaa tekee kans vähän remonttia. Piharemonttia, se on minun takuukeikka. Tallin sivusta pitää muotoilla uudelleen. Meillä oli pieniä kommunikaatiokatkoksia, että miten se tehdään ja se ei mennyt nappiin, niin käydään korjaamassa. Sen korjaamme minkä teemme, vaan mitenhän se menee. Täältähän tulee sorarekka vastaan tuolta risteävältä tieltä. Moikkaakohan se, jos minä vilkutan sille? Se on Kaaniamies. Kajolan sora. Kyllä, siellä oltiin lapa pystyssä. Tässä näyttää olevan herran perävaunu. Silloin kun ajelin sillä pikkumersulla, niin silloin ei moikkailtu pullakaappikuskille. Vaikkei se kyllä pullakaappi ollut, mutta samaa koko luokkaa ehkä. Saavumme Orimattilaan. Ihan justiin. Voin jo melkein maistaa herkullisen porilaisen kaikilla mausteilla. No, tähän saa paljunkin vuokrata. Nyt kun viedään kone, niin pitäisikö ottaa paljon takatulomatkalla kyytiin tästä. Näyttää, ettei ole kovasti ruuhkaa tällä hetkellä. Olkaatten me tässä. Nyt lähdetään ihmettelemään. Se on nyt kerros porilainen munalla ja supermausteella. Otin pienen limpparin siihen kaveriksi. Oikein mukava grillipaikka. Jos satutte Orimattilassa käymään, niin tulkaa testaamaan Koivulan kioski. On myös TV:stä tuttu Paholaisen purilainen. Mennään tänne pöydälle odottelemaan, että mitä sieltä ilmestyy. Ja sitten kohta puoli. Taivas varjele, mikä täältä munalla ja sriracha kastikkeella. On varmasti hyvä. Kävin perihakemassa aterimetettä, toisen
Ei tää mahdu suuhun kyllä nyt, että miten sen sitten... Nähän se tekee, jos kippaisi. Tekisi tästä tämmösen niin kuin avoversio. Jos tässä olisi niin kuin yksi. Joo. Toimii. Helppo 6/5. Kysyy vielä tuossa puhelimella luvan, niin saadaan kuvata, kun huomenna alkaa toi piharemontti tuossa lähellä. Niin mitä me keksitään sinne? Aiemmalla työmaalla, mistä hain justiin kaivurin, niin siellä ei saanut kuvata. Porilla löytyi ja törmäsin tämmöiseen pehmiskoneeseen. Niiltä tuli vielä vanilja. Älkää kertoko vaimolle, kun mä oon laihiksella. Noin. Tähän päättyy tämä video. Kiitos kun olet ollut mukana ja jatketaan seuraavalla videolla. Moi moi! Meinas unohtua vielä. Se kuopiolainen parvekekahvila yrittäjä. Pidähän pannu kuumana, ensi viikolla tullaan. Moi moi!